Mä oon sanasoke, eli dyslektikko. Ja koulunkäynti oli todella haastavaa mulle, tietenkin koska mä en oppinut. Ja kun mä oon syntynyt vuonna 58, niin niihin aikoihin siitä asiasta ei tiedetty mitään. Mutta Kulosaaren yhteiskoulussa mulla oli aina semmoinen tunne, että vaikka mä olin todella huono koulussa, niin mä olin hyvä tyyppi myös opettajien mielestä. Ja viimeinen asia oikeastaan, mikä sieltä jäi mieleen, oli se, kun rehtori Matti Karstikko sanoi, että tosta tytöstä me kuullaan vielä. Rehtori Matti Karstikko oli hyvin persoonallinen ja karismaattinen henkilö, ja hän nautti suurta kunnioitusta siellä koulussa. Meillä oli sellainen keskushalli, jonka läpi kuljettiin ja joka oli nimensä mukaisesti keskellä koulua, ja rehtorin ei tarvinnut kuin ilmestyä opettajahuoneen ovelle katsomaan keskushalliin, niin kaikki osasi käyttäytyä. Että se on ehkä muuttunut tämän päivän kouluun verrattuna, että vanhempia ihmisiä ja auktoriteetteja kunnioitettiin ja tehtiin niin kuin käskettiin, ainakin jos oltiin näkyvillä.